No niin, hei Sulive vaan kaikille ja tervetuloa kattelemaan nyt tätä 10. episodia tästä Fallout 4:sta. Ja jatketaan samasta paikasta, missä oltiin viimeksi. Nyt ei taas tää niinku puhuminen luonnistu yhtään. Kieli menee ihan solmuun. Joo, eli samasta paikasta jatketaan mihin jäätiin. Ja eli ollaan täällä Korvega Assembly Plantissa, vai mikä tää nyt oli? En muista tarkalleen paikan nimeä, mutta kuitenkin. Ja täällä meillä on jonkunnäköinen tehtävä, mikä pitäisi tehdä. Ja niin poispäin. Siikataanhan nämä paikat täältä ensi taas läpi, että onko täällä mitään mukaan otettavaa, mistä on meille hyötyä. Onko tää joku pommi vai mikä toi? Ihan pelkkä lelu vissiin vaan. Noin. Yes. 10 milli roundeja. Itse asiassa pistoolikin voitais ottaa mukaan. Joo. Eipä me hirveästi muuta sit saahakaan. Nyt pitää taas puottaa jotain pois. Katsotaan mitä me puotetaan. Tänään on varmaan niinku Rider chest piece voi ainakin puottaa pois. Sack hoodi voi puottaa pois. No, merikapteeni hattuakaan me ei välttämättä tarvita. Katsotaan sit, onks meillä aseissa mitä me voidaan ottaa pois. No hei, itse emme tarvita 50 millistä pistoolia, vaikka me nyt laitettaisikin osa niistä myyntiin. Alhaalla on näköjään joku tyyppi, mikä huutelee siellä. Käy vähän koht morjastaa sitä vähän. Missä? Jostain tulee bulletteja, mut kun ei näe niinku mitään taas, et missä täällä on niinku porukkaa tuolla. Siinähän on oikein tommonen kööri just sopivasti, niin saadaan nää kaikki hoidettua tolleen. Katsotaan, aha. Kaikilta nää ammukset otetaan ja muut tällaiset, mut nyt ei näitä vaatetuksia enää tarvita enempää, jos ei sit ole jotain ihan uutta vähän tehokkaampaa, mitä meillä on jo nyt. Täällä ei vissi niitä käppejä ollut enää, ei, ne oli ihan muita juttuja. Jees. Hei, täällä on tämmönen stationikin. Stationi. Saataiskohan me vähän muokattua tätä tos. Onkohan meillä sen verran tarvikkeita mukana. Bottle cap maini. Katsotaan mitä tosta straw pillovista saa. Muuta kuin clothia. No ei muuta. Mutta ei se mitään, otetaan vielä toinen sellainen. Täällä ei vissi nyt ollut mitään muuta. Muuta mukaan napattavaa ei. Nyt kokeillaanhan tätä ihan huvikseen tätä poistutaan Power Armorista. Kato vähän, craft. Noin. Kyllä, meillä on sen verran on tavaroita, että pystytään vähän muokkaamaan tätä. Katsotaan mitä meillä on. Hot Rod Flames.
katsotaan ne helmettiä. Saaks me sitä muokattua? Saahaahan myö. Pistetään sekin Hot Rod Flames. Tuo varmaan se, mikä saatiin silloin sieltä, kun oltiin siellä. Mikä tää nyt on? Se purkaamo, missä oli se jättirobotti. Muistatte varmaan, ketkä olette kattonut nyt nämä aikaisemmat episodit, niin tiedätte, mistä puhun. Onks täällä mitään? Ei. Saataisko vielä tämä? Tää varmaan saadaan vielä, mutta en tiedä tosta seuraavasta enää, että... Katsotaanhan. Model A, Model B. Eli liima taas. Niin kuin huomaatte tässäkin, niin liima on se materiaali oikeasti, mitä pitää kerätä tässä, koska sitä tarvii joka juttu. Mut jees. Hei, katsotaanhan vielä Otetaan tohon noin riiperit näihin jokaiseen, niin nää on sit ihan tuliterässä kunnossa. Noin. Nyt on mukava hypätä uuteen pukuun. Tai ei uuteen, mut muokattu ainakin. Noin, kyllä on cooli. Vasen käsi puuttuu näköjään vaan. Täällä jossain nyt joku raideri huutelee täällä. Onkohan se jossain tuolla ylhäällä? Joo, ne on varmaan täällä. Seivataan tähän väliin, niin ollaan nyt tuo pukukin muokattu, niin jos kuollaan, niin se olisi tärsyttävä ruveta uudestaan sitä tekemään. No niin, eli palattiin tänne lähtöpisteeseen. Musta vähän tuntuu, että meidän pitää lähteä tänne päin etenemään. Hei, täällä on näitä coolant-käppejä. Näitä otetaan lisää. Saadaan alumiinia niistä. Hissi olisi siinä. Fliplighteri otetaan mukaan. Hei, bottle cappeja oli. Mikä laatikko se oli? Tuo. Purkkaa me nyt ei tarvita. Tuolla oli nuo tyypit näköjään. Jees, otetaan tähän nyt tällainen. Katsotaan, jos me saadaan pikkasen väijytettyä niin nyt tälleen. Otetaan tää meidän huono sniperi täältä esille ja... Piru koehti just kävellä siitä ohi. Ollaanhan tässä valmiin vähän aikaa. Noin. Siinä meni se tyyppi. Next. Siellä oli joku. Kurkisteli sieltä niin nätisti jo, että tuppa nyt uudestaan siihen, niin saadaan hoidettua tää homma pois. Nassukka sinne nyt. Eikö se, no nyt se juoksi ohi siitä. Jos se tulisikin tosta ovesta tänne päin. Noinikkaasti. Siitä oli toinen hoi. Meillä on ihan reippaasti panoksia ainakin tähän pyssyyn, että 600, et eiköhän me nyt jotain saada näillä aikaiseksi. Jepä luulee tulevansa hulluus, kun kaverilta tippuu päitä. No enpä tiiä. No power. Joo, nyt meiltä alkaa loppua virta tästä vehkeestä. Ei me nyt lähetä ulos kuitenkaan tästä. Ei me nyt voi tänne tätä jättää, hei. Oikeesti. Et oo tosiaan, saaks me päästä kovempaa menettää? Ei näköjään. No. Voi rähmä. Nyt ei mennyt ihan putkeen tää homma kyllä. What the hell was that?
Chimera olisi siinä. Katsotaan kuinka paljon meillä on. 3.17. No eiköhän me yksi kamera nyt saada mahutettua tähän. Duct-teippiä siellä. Mistä se ampuu? Ampuuks tuolta? Siellä. Aha. Ei näköjään tuo vatsi toiminutkaan, niin... No, hyvinhän tässä kävi nyt ihan tälleen niinku... manuaalisesti ampumallakin. Päästäks me tästä? Päästiin. Mitäs täällä oli? Flip-lighteri. Oho, se meni ohi ensimmäinen, mutta ei se mitään toinen osu, niin saatiin pääkivekeä tältä. Mistä nuo nyt? Onks nuo niinku yläkerras nuo raiderit olevina vai missä? Kartonki tupakkaa oli siinä. Kuka hullu tuolla nyt niinku jysäyttelee tuolla? Sillä olisi joku vähän kovempi tykki siellä. Jees. Siinä olisi toinen kamera tossa. Seivataanhan tässä välissä, niin tota... Ei saada ainakaan mistään sinkosta tuolta. Noi. Se ei ainakaan nyt enää häiritse siinä. Nyt joutais me oikeesti juoksee takaspäin tässä näin. Ei jumaa. Tota. Ehkä me ei olisi kannattanut ottaa se hissi kuitenkin silloin aikaisemmin. Mennään nyt sit sinne. Ei tästä onneksi pitkä matka ole, niin... No power. Jees, vai mennäs mä alas? Kumpaakohan meidän pitää mennä? En tiedä, ehkä se selvii, kun käy vaan kattomassa. Ei meidän varmaan tänne pian ainakaan mennä, koska me poistutaan koko placeista varmaan. Okei, sitten mennään hissille. Jos yrittää löytää jostain hei fusion core, niin tota saadaan tää meininki vähän nopeammaksi. Nyt ollaan jossain uudessa paikassa ainakin. Tuolla on joku tyyppi. You are dead. Tuuppa nyt siitä. Noin. Uh.
missä se turretti on tuolla. Hidastahan tää meininki on tällä näin, et saahan nähdä nyt, et lyöhän tuo buttoni tosta, niin päästään tänne päin. Eikö vois joku Fusion Core olla nyt jossain täällä näin, niin saatais tää pelittämään taas tää Vekootin. Korveika safe key. Katsotaan, onks nukamashinas. Joo, guantumia, jes. Katsotaan, missä se safe täällä on. Jes, täällä on lehti. Kyllä. Melee-attakit tekee pysyvästi 5% enemmän damagea. Not bad. Missäkään se seifi? Kuka hitto täällä nyt ampuu niinku? Sinäkö? Ei se varmaan tää ollut, koska tää juos täältä, eli täällä oli toinenkin jossain vielä. No, kato vaan tää. Aha, ei voi lukea terminaali, kun ollaan Power Armorin sisällä. Hyökätäänpä sit pois sieltä vähäks aikaa. Meillä on reilusti nyt ylipainoa tässä näin nyt, niin. Spotlight kontrolli. Deactivate. Noin. Katotaanhan. Turret control. No nää on nyt vissiin tuhottu jo, niin ei tästä nyt enää on hirveästi hyötyä. Mut jees, on vaan nyt tehty tuokin. Lähdetään katsoa, kuka täällä nyt kovistelee taas. Tuolla! Onks täällä enemmänkin porukkaa vielä? Ei ainakaan näytä oleva. Katsotaan vatsilla tossa Protectroni on, mut se nyt ei haittaa meitä, koska se on tossa avaamattomana vielä. Jees, ei me nyt tonne lähetä seikkailemaan. Mennään tosta ovesta mihin tää osoittaa tää markkeri meidät, niin. Commonwealth. No niin, ja nyt se olikin siinä. Joo, nähtävästi. No eihän siinä mitään. Tossa on baseball-pättikin. Ei me nyt tarvita sitä, mut. Täällä on näköjään jossain vielä raidereita. Siellä on yksi. Oho.
Voiko olla näin huono sihti oikeesti? Noin. Hitto kun nää heittelee noita granaatteja täällä. Yritetään ryömiä nyt tähän auto alle ennen kuin auto alle, kun auto taakse ennen kuin kuollaan. Mitä? Eikö mukaan osunut siihen? Mistä helvetistä nää ampuu tuolla? Vetäähän steampakki tässä välissä. Teen sen takia täältä, koska tätä kautta se käy nopeemmin. Tai niinku itse tässä pelissä. Muutenhan se käy, tulee se animaatio siitä, kun se käy laittamaan sitä ja siinä vaiheessa me oltais oltu jo kuolleita. Mistä vielä tuli tätä? Siinä on yksi jätkä ihan vieressäkin. Kato perjellä. Noin. Tuolta. Ja nää oli näitä, mitkä heitteli näitä juttujakin. Ihan oikeasti. Nyt me ollaan niinku ihan... Mistä? Okei. Koetappa nyt hiipiä tota. Sen verran, että päästään vähän suojaa. Katsotaanhan mitä meillä nyt oli. Otetaanhan tää... Tää käsiveivattava kanoni täältä nyt käyttöön, niin... Mistä helvetistä ne ampuu? Tuolla. Ei mitään hajua, kun en näe tonne. Täällä on niin... Pirun sumunen ilma, että tota... Täällä nyt on vissi ainakin joku. Onnes meillä tää power armori päällä, niin ei niin paljon tunnu nää iskut tässä. Oikeesti. No niinpä. Kumpi se tässä nyt piiloutuu niinku? Joo. Eiköhän me anneta nyt näitte tyyppiä olla täällä. Palataan myöhemmin tänne näin vähän paremmalla säällä ja varustuksella, niin... Tota. Jees, katsotaanhan nyt meidän tilanne täällä. Eli tonne asti pitäisi nyt mennä sitten. Jees. Mut meikäläinen lyö tässä vaiheessa tän episodin pakettiin. Kiitos taas kaikille kun katoitte ja muistakaa jättää kommenttia. Ja tota, jos on jotain vinkkejä, niin antakaa vinkkejä. Jos on ehdotuksia, mitä pelejä haluatte nähdä tällä kanavalla, niin antakaa ihmeessä ehdotuksia, niin katsotaan mitä voidaan asialle tehdä. Mut jees, palataan ensi episodissa asiaan ja se on morjens.